Tässä on aula. Tarvitsemme puhelimen, joka on tässä. Tosin sitä ennen poimitaanpas tästä tämmöset. Ja tutkaillaan, mitä niissä on. It was a folded clipping taken from a newspaper. Take a look. I'd found a piece of newspaper folded in two. It referred to a forthcoming eclipse of the sun. Unfortunately, it wouldn't be visible from Europe. The best place to view the eclipse would be Mexico. Sitten. Tsiikaillaan hieman lisää. It was the newspaper clipping referring to the imminent eclipse. Wrapped inside it was another small piece of paper. It was a bank statement for Ubier's account from an automatic telling machine. The last five withdrawals were for large amounts, and all made in Marseille. Ja just in case, jos joku ei vielä hoksannut, niin mehän olemme tällä hetkellä Mr. Ubier'n talossa. However, kumpikaan näistä pahiksesta ei ole kyseinen henkilö. It was Ubier's bank statement. Ja sillä sitä emme voikaan tutkailla sen enempää, että puhelin. It was Ubier's telephone. Soitanme. Much as I disliked him, Labano might be my only hope of finding Nico. Hi, Andre. Who is this? It's George Stobart, Nico's boyfriend. Don't you mean ex-boyfriend? Look, I didn't call you just to pick a fight. I need to talk to you about Nico. Can't you accept she's just not interested in you? Listen, Andre, we need to talk. Nico's life depends on it. Okay, you remember the cafe at Montfaucon? Sure. Andre? You'd better show, you creep. I felt an irrational urge to wipe my ear. Nyt sen pitää George rukaa ootella siellä sitten niin kauan, kunnes tää laiska Jaakko ehkä mahdollisesti joskus ilmantuu. Reilu peli. Kannattaa aina. Ja kuten äsken saatoitte huomata, niin tämän Andreen tekstit oli punaisella, punaisen taustan muota, että noin niinku, hyvin sai luettua. No onneksi sen ääni oli suht selkeä, mutta tässä on muutama hahmo, jolla on ihan karsee ääninäyttely, ja niiden tekstejä on hankala välillä saada vähän niinku luettua, koska se fontti on välillä mitä on. Miksi pitää oikeasti värittää noin perseellä, en tiedä. However, painutaanpas helvettiin täältä ja niin, mä tarvitsen avaimen, jotta mä pääsen sisältä ulos. I unlocked the door. Mahtavaa. Ja tässähän mä tosiaan olin jumissa aikaisemmin, kun tää avainta en hoksannut poimia sieltä vitun lippaasta mukaan. Ei sillä, ei murehita menneitä. I wasn't looking forward to meeting Labano again. Mutta se oli minun ainoa. He was my only link with Nico. Näin. Ja tässä oli ensimmäinen osio pelistä. Matkataanpa seuraavaan chapteriin. There was no sign of Labano when I got to the cafe. I decided to order a coffee and wait for him. Aivan, elikkä tästä tulikin mieleen vielä, että yksi asia, mikä kans helpottaa jossain määrin tätä kakkososaa verrattuna ensimmäiseen, on tämä, että tämä peli etenee lineaarisesti eteenpäin. Tässä ei paljon tule vaihtoehtoja näin niin kuin paikkojen suhteen, että minne edetä. Toisin kuin ykkösessä, jossa sulla oli aika isokin kartta välillä käytävänä läpi, ja sä aina pystyit käymään missä paikassa tahansa, mihin aikaan vaan. Eri vaan, että suurimmalta osin muissa paikoissa ei pysty etenemään pelissä niin kuin tarinan osalta ennen kuin sä oot käynyt jossain paikassa tekemässä jotain asioita. Tämä sen sijaan
ei pakota sellaiseen ees taas ramppaamiseen siinä toivossa, että kun ehkä jossain niissä paikoissa jotain tapahtuisikin joskus. Ei, tää etenee vaan putkena eteenpäin, mikä on mun mielestä oikeastaan hyväkin asia, niin ei tarvitse oikeasti persettäisä repiä sen takia, että kun ei tiedä mihin pitäisi mennä. However, tutkaillaanpas. Tässä on heppu, jonka kanssa voimme puhua, mutta ensin mä haluan puhua sille tarjoilijalle. Jos se vaan tulisi ulos tuolta vitun kahvilasta. Käyppäs mutka täällä. Hello! Hello! Tulee! Nytteen! No niin. Äkkiä. Tilataan kahvia. Oh, garçon. He ignored me. I'm sure it was deliberate. Röyhkiä jätkä. However, nyt kun se tulee sieltä uudestaan ulos, niin huomme puhua sille uudestaan. Tällä kertaa hän kuulee meidät. Ota vaan. Hey, you. Tö. What? I'd like a cup of coffee if you don't mind. When I finish serving this gentleman. Oh well, this gentleman, kukahan mahtaa olla? Otetaan selvää. Pardon me, but don't I know you? Huh? You were here the day I found the catacombs. I was? Ah yes, I remember you. Yeah, are you still in the police force? No, not anymore. I'm a man of leisure. And what brings you back to Paris? Kummanhan mie valihtisi. Tässä ei tää olla mitään väliä, että kumman vaihtoehton ottaa. Enkä toisaalta muista kumpi mulla oli viimeksi. Vissiin mä valihin tän Lubierin. Otetaan Nico. My girlfriend. What it is to be young in love. Will you share a bottle of wine with me? Hey, listen, I'd love to, but I need to keep a clear head. So my company isn't good enough for you. Tuh. Hauskaa muuten, että tuo ravintoloitsija tuossa odottaa koko ajan, että mä saasin päätöksen tämän mun keskusteluun, mutta tota... Since we're here... Puhun tapas lisää hieman tuosta Hebosta. Why did you leave the police? I was forced to retire. The golden handshake. Only in my case, it was more copper than gold. How come? I was made a scapegoat to cover up the department's inefficiencies. Ässä suhisee hienosti. Oh well, no siitä ei ollut paljon asiaa. Entäs tämä? Have you ever heard of a Professor Ubier? No, monsieur. I don't recall the name. Well, apparently he's an expert on Mayan art and history. A little out of my field of experience, monsieur. If he'd been a serial killer or a sodomite, I might have been able to help. Ah, nyt saamme kahvia. Kiitos, panu helvetti. Un café. Joo. Thanks. Hetkinen, kummalta tää nyt kysyy tätä? Mä oletan, että se on nyt tää ravintoloitsija tarjoilija. Whatever. No kysytäänpäs tästä Lubierstä. Do you know a guy called André Labineau? Labineau. Oui. I know him. What of it? Well, I'm supposed to meet him here. Did I miss him? No. I have not seen him today. Elikkä olemme oikeaan aikaan tulleet sentään. Ei auta kuin odotella. Kysytäänpäs professor Ubierstä. Ah, katosin. Have you heard of Professor Ubier? Oui. He married that actress, the little dachshund. They used to come here. The nutty professor and the movie star. Aivan. Siis tossahan mulla menee nimet sekasi. Ubier ja Labineau. Mä sanon koko ajan, että Labineau. No ei se nyt niin hauska ollut, mutta aivan sama. Kysytäänpäs tästä tyttöystävästä. If Ubier's wife was a movie star, how come I never heard of her? Oh, I don't know. She was big in France. The world doesn't stop at Hollywood. Tai sitten hän oli pornoteollisuuden osa. Her stage name was Carol Climax.
She died in suspicious circumstances. Voi hyvänen aika, kerro lisää, hyvä mies. How did Ubier's wife die? I heard he shot her. And got away with it? He had a good lawyer and a watertight alibi. Hyvä opetus taas lapsille. Remember kids, rikos kannattaa aina niin kauan kunnes sulla on vedenpitävä alibi. Well, no kysytäpäs lisää Ubierstä. Why would an eminent public figure like Ubier risk everything for murder? He wouldn't be the first, would he? Besides, people like him always get off. Ja jos jollain herää kysymys sen suhteen, että onko hän oikeasti tappanut tätä neitosta, niin enpäs vastaa. En halua spoilata kaikkea näin etukäteen. Mutta sanotaan nyt se, että kaikki olisi siltä, miltä näyttää tai kuulostaa. Oh well. Do you know that man over there? I should think so. He's a regular customer. No siitä oli paljon asiaa. Miten se olisi tikkaa? Haluatko katsoa? Katoppa tätä. Look at this. A poison dart. Ah, oui. Sure. Mitä eikö usko, hä? It's the real thing. Knocked my girlfriend out cold in a matter of seconds. Romantic. Sounds like a real close relationship you have going. No, painu nyt helvettiin sitä. That's all. Thank you. Voit mennä askaraittesi pariin ja hajota työpäiväsi. Mutta kuka se sieltä tulee? Oi, oi! Evil music. Well, well, this is a surprise, Georgie. Eikä siitä saa vieläkään selvää tuosta tekstistä. Voi helvetti. No. Ja kuvakulman vaihtumisen vuoksi tarvitsemme lataustauon.